Tässä Jami Kuparinen ja Häkkiradio täältä Karkkila Fight Nightista. Mulla on illan onnellisin mies, promottori Perttu Haanpää. Ilta on nyt ohi. Miltäs tuntuu? No, jälleen kerran todella hyvältä. Varmaan sama on sanonut joka kerta, kun on tässä mikin varressa ollut, niin tosi hyvä fiilis. Kaikki ottelut on tuossa ohi ja paljon nähtiin lopetuksia ja myöskin yleisö oli tosi hyvin mukana. Niin mikä se oli sun, niin kun, jos mietitään Fight of the Night? Mikähän siellä olisi ollut? Varmaan nostaisin tämän Domingoksen ja Rashad Muradovin matsin. Toi Muradovi oli odotettua kovempi. Se oli törkeän kova vastus Rafille ja ihan uskomaton mattopeli. Ei kukaan pärjää matossa Rafinkaan niin kuin suomalaisekkaan, niin venäläinen pisti parastaan. Se oli hyvä matsi. Tässähän tulikin pieni ongelmi teille, kun tuossa Mikel Lebotin piti alun perin tulla Domingosiin vastaan ja sitten pikkasen ennen matsia tuli loukkaantuminen. Niin kuinka paljon aiheutti sitten harmaat hiuksia? No ihan hemmetin paljon. Hartikainen luetteli itse asiassa kaikki Euroopan kaupungit, mistä managerei hän oli lähestynyt ja suomalaisista käytiin läpi. En nyt viitti nimiä sanoa, mutta joku varmaan 6 ottelijaa, semmoisia ihan tunnettuja, niin ei saatu Rafi vastaan. Haluatko kommentoida? Paljon herättänyt keskustelufoorumeilla kohua se, että tämmöisessä paikallisessa illassa päämatsissa ottelee 2 ulkomaalaista ottelijaa, niin onko tähän joku tietty syy, että ei pistetä suomalaisia ottamaan pääotteluun? Haluatko tähän antaa jonkunlaisen kommentin? Joo, no ensinnäkin me pidetään Rafi vähän niin kuin omana ottelijanamme, ja se on, mun mielestä se on vähän niin kuin suomalainen. Domingos on niin hyvä tyyppi ja se on aina niin loistava, se on niin hyvä sydäminen ja semmoinen. Ja tosiaan, olisihan se kiva ollut saada Domingosiin vastaan joku suomalainen, mutta kun ei vaan saa. No sit puhutaan vähän bisneksestä. Mites tää ilta veti porukkaa? Ihan hyvin varmaan. Mä veikkaan, että täällä oli joku 800 ihmistä hallissa, mutta me oltaisiin toivottu, että olisi ollut vähän enemmän. Hirveästi tiketistä soiteltiin niin kuin myöhemmin meille tänään, kun me oltiin otettu jo liput pois, että todella paljon kysytään lippuja ja ihmiset ei varmaan uskaltanut vaan sitä ajella kauempaa tänne enää tänään. Mites tulevaisuus lisää Karkkilaa ja Lohja Fight Nightteja tulossa? Lohjalle ainakin, Lohjan kaupungilta otettiin yhteyttä, että mentäisiin juttelemaan ensi syksystä. Karkkila on tosi auki vielä, koska tänne mahtuu vaan se tietty määrä ja lippujen hinnat on aina näin törkeä halvat, niin täytyy miettiä, että pystyykö tätä enää niin kuin parantaa ja nostaa tasoa. Ja onhan meillä sitten tietysti tämmöinenkin tulossa. Joo, tosiaan siitä lisää. Mutta hei, kiitoksia tosi hienosta illasta ja toivottavasti nähdään näissä tunnelmissa uudelleen. Kyllä, eiköhän nähdä ja kiitos teille, kun olitte taas mukana täällä. Promottori Perttu Haanpää.